Terve! Tultiin verkoille Anna ja Nellin kanssa. Katsotaan, onko meillä eksy nää kalat. Tästä ei olekaan nyt kuin 2 päivää, kun käytiin viimeksi. Nyt ei Nelli kuule välttämättä ole mitään, kun on niin lyhyt aika kuin viimeksi, kun käytiin. Mitä olisi mieltä? Toivotaan nyt, että olisi ne liottu. Nyt kuulen, Nelli, tuntuu silleen, että meillä tulee kala. Katoo, miten komia kuva. Oho! Oh, kumikuvaa kuule. Oh, onpa kuullut pronssisen värin tämmönen. Kulta, mikä tää? Kultakala. Kultakala Nelli tuli. Ai että. Ai että, kumikala. Vai ei Nelli suotu kuha? Jes, ei muuta kuin kohta seuraavan verkon kimppuun. Anna vuoro. Minä johan lällällä. Ei ole Nelli eloa. Nelli, ei ole eloa. Just, siihen on kuule joku jättänä sotku kuulla. Nyt se on sellainen sana, että pulkkarilta ei ole hyvä vaikka. Joo, ton takia siinä ei nyt kala ollutkaan, kun sä oot jättänä sotku viimeksi. Hyvästi. Joo, voit Nelli syyttää äitiä. Nyt loppuu verkko. Niin loppuu. Minä jo ajattelin. Nyt Nelli. Elä nosta sitä yläpuolella myttyä nyt siitä, kun se menee muuten sotkuu sitten. Tämä. Ei, kun elää sitä ylä, siis otat senkin käteen siitä sen vihreän, mutta et nosta sitä yläpaulaa ilmaa siitä. Nyt rupeat vetämään ekaa sitä siitä ennen kuin nostat. Nyt rupeat vetää sitä ihan silleen niin kuin käsiin ei pikkasen matkaa vejät ennen kuin nostat sen mytyy sitä ilmaa. Nyt. Noin. Niin on. No kun tuo yläpalan mytty nousee, sit se kääntyy ylös alas, niin sit se on ihan solomussa. Kun vei. Kato. Oota, elä. Oota, oota nyt. Voi herra, jestä sentää. No kato. Siellä on kalaa. No niin.
Nostanko minä nyt oikein vai väärin vai miten minä nostan? Ihan hyvin menee, nostan vaan. Hitto. No niin. Kato mikä kuhan löllikkä. Tällaista tää on meidän kalastussa silloin kun ei kuvaata. Tää on kokoinen tuo. Oh. Mä tein ihan yhtä isoa kotomiltaa. No en vielä voi verrata vasta tilanteella. Oikealla tavalla. Niin, nyt nostat sen oikealla tavalla. Jes, myös selvitetään tuo verkko, niin katsotaan kohta viimonen. Vähän olosta tullut verkko, että joko se on täällä sotkulla, sit meille tullut kalaa kohta. On kaks vaihtoehtoa. Sieltä tuli. Aika pie kuha. No verrattuna on noin muihin. Tulee vähän kirjoittaa sekä. On se mitä. Ei myönneli lasketakaan tätä pois. Mitä? Eikö sulle kelpaakka? Älä haukka. Oliko se nyt pie? Niin, kun annat sen pieniä kaloja. Hei. No niin, sitten. Telli. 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 Nyt. Täällä on kuule kalata sitten, on jäänyt tännekin satoa. No, nostetaan se sitten, kun nostetaan vähän. Oikeaoppisesti. Niin. No. Nelli loppuu verkko. Sitten alapuolella. Musta tuntuu, että siellä joko äiti on jättänyt sinne sotku tai... Mennä sit sen lokalla. Nelli, tuu kahta. Tullu sinne jokki. Iso. Tuonne. Joo, nyt kele. Jätket. Ei sillä enempä tää kyllä vaan. Jes! Hyvä saalissa tuolla. Oli. Tää on vielä saalis. Nelli, katotahan vielä meidän saa. Aika vöyretä kuhaa ja murkulat. No. On se iso tuomus. Joo. Kuka? Neljä komiata kuhaa. Yksi semmonen... Neljä kuhaa seesti. Semmonen
Ei näynnällinen kuhaa, kun se... Vähän pienempi, mutta mitallinen sekin. Ei muuta kuin hyvinhän meillä taas meni tässä, niin palataan seuraavalla kerralla. Kiitoksia, moi moi!